Ja tällä hetkellä saa tuossa just tiedon, että tällä hetkellä apulakissa lisätään pienestä maasta. Kyllä. Ja siellä, mistä vähän osakoon. Keihin sentterit tulee kolmeen lähellä korvaa tonkuutta kaavaa rikkaampana takaisin Helsinkiin. Ja se on pieni apulien paikka kyllä. Se on hoitunut hyvä saajansa. Mistä apulakissa ihan. Ja minä olen annamme puhua korotilampi ja brand new school. Saa olla! Aili näote! On ihan sallittu. Sallittu on! Sallittu on! Hei! Ja näin ottelujen jälkeen lähdetään jolleen pyöritään oikeastaan naisten paluukkia, entäs matseja, 23 kohdilla matolla numero 4. Puolitoista mennyt! Ja jos kannetaan naisten kohdilla täällä PII Finnish Openista, the first women's match. This BJJ is open, so it will be Tuli-Seppan with the mountain belt against Paul Korola. No Ivar nyt ohi sieltä jo. Taistelu aloittaa. Palveluisessa on 5 minuuttia. Kaks mennyt. Täällä liikessään se on 7 ja Sivi-Veloisessa. Ei se lähellä. Älä mene mihinkään. Muutaman marjan housuun jälkeen, niin tässä on pannut yksiin parikseen kirvoittua pisteen 4 aittamaan tuossa kattajista. Äläkä päästä ohi! Tappi on lappu! Ja kyläpää sisällä! Ja näistä kertoo luottakaan Marleen Tatyksi, Kaksi ja puoli jäljellä! Katsotaan!
Nyt se sviippi tulee seuraavaksi. Minuutti 20 sekkaa. Sviippi, sviippi. Nyt on tuttu juttu, Ilari. Sieltä sit lähtee. Etäisyyttä. Kauemmaksi. Posture. Kauemmaksi. Paino alas. Paino alas. Ohi! Ohi! Ilari 25 sekkaa. Ohi. Just ei ohi, tule ohi. Ohi. Ei tule ohi. Ohi. Ilari tappele 25. Ilari 15 kaikki peliin nyt. Ei tuu mitenkään ohi. Sviippi, sviippi, sviippi vielä. Viisi. Joo, joo, joo. Hyvä. Näin, jos käydään tässä miesten yli 130 kiloa. Ennessä selvoittu on eduin 2-1 Ilari Grönholm MMA-vastaan.